Jahas, mitäs me tänään tehdäänkään? Me tehdään cheddar-pihvejä. Kovin mielikuvituksellisesti nimetty chili cheddar makkara, joka toimii ehkä jopa vielä paremmin pihvinä. Ja vähän sellaisena smash-tyyppisenä. Eli täällä on ylämannaudan jauhelihaa, sitten siellä on mangalitsaa eli enempi valkosta ja Jukolan juuston aivan järjettömän hyvää chili cheddaria. Ja noihan sekoitetaan yhteen, sinne tulee mausteita. Pauttia rallaa tämän verran. Sori, täällä on vähän pimeetä. Toi puhali huutaa muuten, jos tänne laittaa kaikki virrat ja valot ja muut päälle, niin ollaan pimeässä. Ja tolla makkararuiskulla tommosen muotin läpi ne täräytetään genaripellille pikajäähdytyskaapin kautta ja pakataan vakuumiin ja katsotaan myöhemmin miltä ne näyttää. Joo, pihvit on nyt ollut tuolla pikajäähdytyskaapissa puolisen tuntia. Mikä se pikajäähdytyskaappi on? No tuolta näkyy vähän, että siellä on -18. Ja sehän on tuollainen kylmäkaappi, jossa on julmat puhaltimet. No cheddar-pihvit köllättää tuolla pellillä leivinpaperin päällä, että ne lähtee siitä helposti irti. Ja kohta ne laitetaan sitten vakuumiin ja lähdetään viemään kotiin pakkaseen. Näistä tuli meille evästä tällä kertaa.